niin, morjesta. Ihan tähän alkuun on pakko kertoa tällaista yrityksestä, joka aika kirjaimellisesti pelasti meikäläisen tässä. Ja mulla tosiaan ulkoinen kovalevy hajosi ja sieltä hävisi viimeiseltä 2 vuodelta kaikki datamassa, mitä olin kuvaillut, videot, kuvat, kaikki. Muun muassa tämä majavajahtivideon materiaalit oli siellä. Ja mä sitten rupesin googlailemaan tätä asiaa, että onko mahdollista palauttaa näitä tiedostoja. Ja löysin tämmöisen yrityksen kuin Hammer Data. Elikkä Hammer Data on erikoistunut nimenomaan justiin tämmöisiin datapalautuksiin. Ja heillä on tosi selkeät nettisivut. Ja täältä niinku pystyy selaamaan kaikki tiedot näistä asioista ja tekemään tämmöisen ilmaisen testin. Ja tosiaan heillä on tämmöinen tyytyväisyystakuuhommakin tässä. Elikkä jos ei tietoja saa palautettua, niin homma ei silloin maksakaan mitään. Elikkä tosi fiksu systeemi on heillä tässä. Ja muutenkin asiakaspalvelu oli kyllä erinomaista. Että kyllä niinku suosittelen ja pistän tähän alas vielä linkkiä heidän nettisivuilleen. Kannattaa käydä katsomassa, että jos on hävinnyt jotakin datamassaa muistikortilta, tietokoneelta, ulkoiselta kuvalevyltä, ihan mistä vaan tallennusvälineestä, niin kannattaa tutkia asiaa, ne saa mahdollisesti palautettua. Morjesta. Tosiaan mulla on tässä nyt kallonkeittoprojekti menossa ja siinä on kaurispukin kallo ja sitten siinä on majavan kallo keittymässä. Ja jokunen tovi tässä nyt menee näitä keitellessä ja puhistellessa, niin työ voi sitten sillä aikaa käydä kahtoon virroilla, että minkälaista materiaalia myös siellä saatiin majavajahissa. Onko filmiä? Uusi video. Se on syönyt tässä. Tämähän on luonnollisella aluettomassa. Joo. No, tonne meidän ei tarvitse mennä. Ei. Mutta siis niinku... No melkein sanoisin, kun tuoltahan lähtee se toinen joki suu tonne. Ja sieltähän oli, kato, muista, että se syöty tuolta kanssa. Se koivu kuoret oli juuresta vaan syöty, mutta sinne sitä ei ole kaettu. Niin, eli se nyt siis kääntää, se on tuulee tuolta ja lähtee kääntää tonne, niin
tälle reunalle pitää tulla sitten passiin kyllä ehdottomasti. Mm-hmm. Ei ole mitään tarvetta olla tässä ihan niin. Tääkin on sen näköistä, että tuo ihan hyvä tuli. Tuossa on ihan tuoretta syntyviä. Oliko tässä viimeistä oksia tässä puussa? Sitten sieltä tuolta männyn luolta se lähin pikkupaska. Se. Sitten seuraavat on tuolla rannan lähellä, siellä sen mättään vieressä. Mä sanoisin, että niinku voisi olla jopa ihan hyvää paikka tulla niinku tähän näin. Tässä nimittäin nämä syönnökset. Pystyisi ampua siihen niinku teidän jalkojen juureen. Sitten pystyisi ampua tonne noille kasoille, mitä tuolla on. Mm. Ja mennään sieltä toisen, sieltä pikkupatojen juuri. Joo, mennään. Mä oon kiinnittää täällä kattaa sitä ohjelmaa. Tässä on jo yksi. Me ei varmaan enempää tarvita. Mä katkaisen ton toisen tikun. Ja sovitaanko niin, että lyhyen tikun saa ja menee siihen tota... Kumpaan sitten menee? Menisikö se siihen silloin? Pitkän tikun meni ja menee... Kaatuneen puulla. Joo. Mulla ei oikeastaan... Sanoit vaan, että kumpaan... Mulla se on ihan sama, mihin mä sitten joutuisin. Se on molemmat hyviä paikkoja. Nyt kun se jälkimmäinen löytyy vielä, se jälkimmäinen paikka. Ja siis todennäköisimpänä vaihtoehto mä nyt pidän tällä hetkellä sitä, että se tulee ensin sulle näytille sinne, se joko uisu ohi tai sitten se jää. Niin kyllä. Ja sitten vasta, että mulla tapahtuu, jos tapahtuu. Hyvät on suunnitelmat, mutta tää vaikuttaa vähän liian hyvältä. Niin vaikuttaa vähän tosi paljon liian hyvältä. Joku tässä mättää.
No niin, Petteri pääsi ampumaan tuolla ja kuulemma jäi siihen. Helvetin hyvä juttu. Mutta kun jännitti ja se tuolla löi häntää monta kertaa ennen kuin Petteri pääsi ampumaan, niin vähän säikä hyvä, että se on tietoinen noista, mutta aika nopeasti sen jälkeen kuului paukku. Mut hieno juttu, lähdetään kahtomaan. Voi vittu. Hieno juttu. Ja suoraan syömään tätä haavaa. Tuliiko? Joo. Tuuppas pois siitä sillalta, niin mä uskallan tulla. Tässä ei ole enää vettä. Hei, onneksi olkoon. Kiitos. Nyt näyttää sullakin majaava heeperi olevan, kun käsi tärisee. Mullakin tuli tuolla vittu, kun mä näin, että nyt se tulee. Mä olin silleen, ei vittu, käsi vaan tärisi. Näetkö sä, kun se tuli nyt tänne päin? Sitä mä en nähnyt ihan suoraan siihen pesälle. Mä näin, kun se meni sinne, sukelti siinä pesään kohdalla. Sillä oli risu suussa ja se meni sinne pesään. Ja sit varmaan semmonen ehkä minuutti sen jälkeen, niin se sukelti ulos sieltä pesästä. Mä kuulin, että se liikkuu taas. Ja laitoin Petterille viesti, että nyt taas on majaava liikenteessä. Mitä tiennyt, missä vaiheessa tuli tänne? En. Sitten mä sanoin, että en tiedä tai laitoin viestin vaan, että en tiedä suuntaa. Ja sitten alkoikin kohta kuulumaan täältä hirveä lätiin, kun se hakkas sillä hännällä. Ja... No niin, eli iltahan meni putkeen, niin kuin kuvasta näkyy. Tosiaan, tässä nyt viikon verran ollaan vähän seurailtu liikkeitä. Tässä on yksi iso pato ja sitten muutama pieni pato. Sille tosiaan tehtynä tuohon noin ja parikin kappaletta pesiä on tossa, että tossa tätä jokea semmoisen 150 metriä, niin siinä on pienempi pesä ja sitten tuolla siitä vielä semmoinen puoli kilometriä eteenpäin, niin siellä on isompi pesä sitten. Ja me tosiaan tasan viikko sitten keskiviikkona vietiin riistakamera tähän kuvaamaan. Se oli itse asiassa riistakamera kuvaamassa tuossa 20 metriä tuossa selän takana ja se oli tasan viikon siinä kuvaamassa ja 16 jotain oli kello, kun me vietiin se kamera tuohon joen varteen ja 19.09 oli tämä, todennäköisesti tämä sama elukka niin oli käynyt siinä ja muutamat videot ottanut itsestään puolen metrin päästä riistakamerassa ja ei mitään, sitten tultiin kavereiden kanssa passiin tänne ja käytiin tuossa padolla ensin kahtomassa, se oli käynyt siinä vähän tukevoittamassa sitä kepeillä ja ja muutamia uusia syönnyspuita, tämmösiä kapuloita tänne ilmestynyt lisää ja no ei mitään, kaverin kanssa veettiin pitkää tikkua sitten, että kumpi tulee tähän syönnyspuille ja kumpi menee tuonne pesän toiselle puolelle. Sielläkin oli syönnyspuita kylläkin, että ihan yhtä hyviä paikkoja. No ei mitään, tultiin passeihin viien jälkeen. Ja kaveri laittoi sitten pikkusen ennen 7 laittoi viesti, että majaava on liikkeellä. Tää oli tosiaan uinut siitä ohi ja käynyt pesässä ja sitten se tulikin meille. Muutaman kierroksen se tässä teki tässä meidän nenä eessä ja muutaman kerran läiskäytti hännälläkin veteen no sitten mulla oli tuossa vastarannalla justiin, niin käytiin päivällä katkomassa tuolta haapoja, haavaoksia. Ja heitin yhden haavaoksan tuohon vastarannalle ikään kuin syötiksi. Niin tää teki muutamat kunniakierrokset tässä ja
suoraan vastarannalla nousi maihin ja hamuili vähän sitä haavaoksaa tuossa. Ja siihen sitten päättyi tuota tämän majavan matka tosiaan. Ja painoarvioissa on tosi huono, mutta tuota, sanotaan 15 paikkeilla varmasti on paino, että ei mikään niin kuin älyttömän iso. Että tota. Mutta tää oli onnistunut jahti. Ei mitään. Jatketaan tästä. Tosiaan mulla on tässä tää kallon puhdistus menossa. Yritän nyhtää siitä näitä lihanpaloja pois ja sen semmoista, että hampaat tosiaan on nyt irti ja ne käsitellään sitten ihan omilla aineilla vielä tuossa. Ja et monta työvaihetta on vielä jäljellä ennen kuin tän voi kirjahyllyyn nostaa. Mutta käykää työ kahtoa tuota, mitä Toivakassa saatiin majavajahissa aikaa. Okei, nyt ei se ollut siinä enää. Okay. Eli joo, mutta onko majaava heeperi? Vettä, se on ihan kuuma. Meillä pitäisi päästä autolla sitä kohtaa. No, me tultiin tällä kuitenkin siitä. Mulla on kesäri. Ai joo. Täällä on ollut niin kuuma. Mä en usko, että me saan tarissa ihan. Se oli tästä heittää tämä kirveellä. Ihan vituu innoissa. Pesä on tuolla tuon kiveen takana, tuolla missä on tämmöisiä kuolleita puita. Ja sitten sun passipaikka on tuolla, niin kuin, tuolla missä näkyy tuo kallio tuolla oikealla nurkalla. Niin sen takana on semmoinen puronpätkä. Mä olen kaikista nopeja, olis mä sit toista kautta lähdin sieltä risteyksestä. Nyt sä oot päässyt varmaan tosta ehkä yli. No, ylihän me mennään nytkin tästä näin. Se voi melkein olla ja melkein ehkä helpoin, jos sä menet tästä tota rantaa pitkin sitten tonne. Ja nousen sieltä sitten. Niin, nousit maalle. Kuivalle maalle tälle niinku. Mut kannattaa mennä ehdottomasti sen joen niinku täältä katsottuna vasemmalle puolelle, koska se tuulee nyt vähän silleen, että. Vähän näin sille päin. Joo. Noni. Tsemppi.
massepassiin. Tässä pesää jäi tuonne jonkun matkan päähän tai tuonne aika lähelle autoja. Sillä oli tuoretta syönnöstä ja siinä itse asiassa nähtiinkin majaava, kun tultiin tänne. Ja eilen käytiin tää paikka vähän tiedustelemassa. Ja mä oon tässä tämmösen pesän lähellä. Mä oon tossa toisella puolella. Että Lahajan pohjukkaa. Ja Kimmo on sitten tuolla. Kimmo on tuolla nyt sitten tuolla. Tuolla toisella puolella semmosella purolla, mikä laskee tähän, niin siinä oli tosi paljon kans syönnöstä. Mutta mielenkiinnolla tosiaan nyt katsellaan, että mihinkä passiin majaava tulee. Onneksi olako? Kyllä, mikään kävi koukkimuksessa siis. No miltä nyt tuntuu? Perkele, on se hieno. Että sydän hakkaa. Jännät paikat. Hieno homma. Perkeleksi nousi tänne taakse, niin mä en nähnyt sitä. Niin. Tässä takana ensin. Ootte, että se tuli takaisinpäin ja sitten näkyy. Niin. Ja toit näkyy korvat, niin siihen korvan taakse puristaa. Tuli kuvia, niin siellä on majaavanuri Vesaa pääsi ampumaan. Ei mitään, lähdetään. Täytyy lähteä sinne päin kömpimään ja katselemaan. Voihan se olla, että tässä on lisääkin majaavia, mutta käydään nyt kahtamassa kuitenkin ainakin tuo kaato. Ja tullaan sitten mahdollisesti passiin uudestaan, jos jaksetaan. Haista se, että testosteroni haista. Niin joo. Se on muuten tosi miehillään tuo äijä nyt.
Ei se kehtaa mielessä enää olla. Täällähän se on pätkältä. Sieltä mönkii kuvaaja ja... Kyllä. Tuossa ruvettiin jo haistelee, kun mäkeen laskettelaan, niin vittu kun haisee testosteroni oikein. Kato. Katoinko se tulee sieltä? Sieltä se murhamies tulee. Kaiken paha alku. Sanoit, että hyvä päivä. Kyllä. Siellä kun ei mitään. Se sai jo. Niin, mutta jos se vielä illalla. Niin joo, totta. Komea röllykki. Oh. Oliko sulla se puntari mukaan? Ei. Ei mullakaan. Pilalle meni. Piti tänään laittaa viestit, on ohi ottaa sen puntarin mukaan. Paljonko maksat? Oluen tarjoa. Näinkö on? Sä, molemmille. Sehän on kaksi olutta, jos löytyy kaksi hylsyä. Totta kai. Käsi alta. Kiitos. Se on videolla nyt. No niin. Tää laitetaan sinne. Andelsi sitten oltava. On, on totta kai. No niin, ei mitään. Ja tuoppi. Iso. Ehdottomasti. Niin. He ravintolat on kiinni. Tälle nautti jo etukäteen, vaan osuutensa perjantai. Ravintelissa saa pihalle kuitenkin tuppi. Totta. Niin, totta. Kalle näyttää sinne tukimo osuudenkin viime perjantai. Niin, niin saattaa mennä kyllä aika. Saattaa mennä muuten monelta vuodeltakin vielä. Joo, kyllä tämä on melkoinen taiteenlaji tämäkin. Tämäkin touhu täytellä epoksilla näitä majava hampaita. Varmasti tulee sanomista ala-ammattilaisilta, että ei noin, mutta on paha yrittänyt ja saa hyvällä omalla tunnolla sitten viiä niitä ensi kerralla sitten noitten ammattilaisten ja alaharrastajien hoidettavaksi. Tietääpä, että se ei helppoa hommaa ole. Tulee pahan kokeiltua tämäkin. Mutta työ voi sitten käydä tässä välissä niin Pohjanmaalla Vesan ja Simon ja Kallen matkassa majavajahissa. Minä jään näitä liimailemaan näitä hampaita tänne. Pitäisikö tästä nyt tiedustella vielä tuota? Kyllä tämä joutuu kahtumaan vähän laajemmin, koska tuota niin tää paikka on nyt merkitty. Vähän tympää tämmöstäkin lätäkköä niinku esimerkiksi kolmella miehellä. Mennään eri puolille. Niin. Joo, siinä on pesä. Se on tommoista... Mitälaista peliä se nyt pitää, koska tuota niin... No tuo on jäätynyt viime yön aikana tuo pintamaan. Kyllä komeellista. Oh. Tämmösiä mä oon ajatellut, että vittu tämmösiä enemmän jahvanpesää tonne. Vittu heti niinku
pienen omaa kotitalon kokoinen. Joo, kyllä tuolla, tuolla on kaveri elossa. Tässä on kyllä tehty niinku hommi. Tos siinähän se on käynyt tallustelemassa. No niin. Näkyy vanha jälki tossa jäässä. En mä lähtä minkä nyt. No niin, on tuolla tuo koivu. On perkele, hirveä tämä. Oi vittu. Niin kuin mä puhun sulle, että kun mä en ole ihan varma, että minkä näköisiä ne majaavan merkit on, niin nyt täytyy kyllä sanoa, että tämmösiä mä niinku ootin, että täällä on niinku mitään helvettiä, katso mikä kokoinen tää puu on. Nyt pysään taas. Niin. Mäpä siihen pitää joku siihen malliksi. Mitä helvettiä? Ei jumala. Kato. Et on kyllä semmoista työmaata, että ei oo ihan äskettäin nähnyt. Ei. Niin kuin sä sanoit, mä ajattelin vähän, että joo, sylin kokoisia haapoja on muutama katkottu. Tuollahan ne kun on syönnykset, niin mä sanoin, no niin juttu. Ei, kattokaa tänne. Täällä on tätä niinku... Tuva jatkuu ja jatkuu. Tässä on muuten, tässä on iso mökkäle tässä. No miltä se mua tuntuu tämmöisestä niinku ammattilaismajaavan pyytäjästä tämmönen kun löytyy? Tämmönen työmaa. Tässä on pari noviisia tässä nyt. Niin, tässä on nyt voit kertoa, että kun vähän mä oon ajatellut, kun mä oon majaavan merkkejä etsinyt, että tämmönen työmaa se pitää löytyä, niin tietää, että siinä majaava on. Ei, kyllähän tää ihan mukavalla näin. Ja tuntuu. Tämmösiähän ne yleensä on. Niin, niin. Näitä siellä täällä tämmösiä työmaa. Pieniä, niin. Pieniä puita siellä täällä nuri. On muuten heppi ruun kätevä, kun sula-almaalla vetää tuommoista pulkkaa perässä. Tuosta on ihan yhtä hyvin kuin meillä. Niin jo.
tässä vierekkäin ne kaksi semmoista. Tämmöistä. Onks tää nyt iso? Tähän pitää syödä iso. On perkele. Joo, mätkö. Vittu, mikään mörkö. No, Simo, miltä nyt tuntuu? Mitäs? Joo, hyvä. Hyvä fiilis. Tostako sä ammut tuolta puolelta? Tuolta välistä tuota. Tuolta puolelta noin 15 metrin päästä. Joo, joo. Mä näin kolmesta tässä. Ei oo iso reikä. Ensimmäisen kerran kuulin, kun rupes kuulumaan rauskutus, että mistä se oikein kuuluu. Sitten huomasin, kun tuo keppi heilahti. Niin jo. Täällä puskassa. Niin tuota. Voi vittu, hieno juttu. Laitapa siihen meidän ryhmään, että mä jää vaikka möllään. No niin, kello alkaa olla 8 ja Simo pääsi äsken ampumaan ison majavan. Ja tota, nyt siirryttiin silleen, että Vesa meni siihen passiin, mistä Simo äsken ampui majavan. Ja minä tulin sitten, tai jäin tähän näin tähän, missä mä äsken näinkin majavan. Simo tulee tähän mulle kameramieheksi tähän passiin. Odotellaan vielä, kun kerran valosa on. Tuo majava kyllä nyt varmaan haistoi minut ehkä. Tuo pikku majava, se Simo ampuma oli aika iso pentti. Mutta tuota, siinä on useampia majavia vielä jäljellä. Niin jäähän odottelemaan vielä hetkeksi. Jahti on lopuillaan ja vainaja on kyydissä. Miltä tuntuu vetää noin isoa majaavaa? Mikäs tässä? Kyllähän se vituuttaa. Pikku majaava kävi meiltä vielä pari kertaa kahtomassa tuossa, mutta ei saatu edes videolle, kun niin nopeasti kävi ja tuijotti ihan suoraan meitä. Nyt lähdettiin mönkimään valoisessa kotiin. Ei mitään. Simolla alkaa vielä suolistus ja nylkyurakka tässä. Minä ainakin... Niin jo. Minä en ainakaan osallistu millään tavalla siihen hommaan. Saa Simo suolistaa itse tuommoisen majaavan, kun meni ampumaan. Ei muuta kuin kotiin ja kohti. Se olisi majavan trofeen valmistusprojekti loppu suoralla tässä. Viimeisiä juttuja hivistelen vielä ja liimailen. Ja näytän sitten tuossa lopussa, että minkälaisen röpellyksen mä siitä sain aikaiseksi. Eli tosiaan vielä voisitte käydä tuolla Jyväskylän kupeessa Arton matkassa ja majavajahissa Jousella.
No niin, morjesta. Nyt ollaan menossa taas kerran majaavaa kahtelemaan. Meikäläiselle kolmas kerta nyt kameroiden kanssa ja vielä ei oo tuota edes näyttäytynyt. Arto siellä oli eilen ollut tuota itseksiään ja pari kertaa oli majaava käynyt näyttäytymässä, mutta ei ammuttavasti. Nyt keli on paljon parempi kuin mitä se on parina aikaisempana kertana ollut. Aikaisemmin on tullut lunta ja räntää ja tuullut ja nyt tuota ihan muutamia metrejä sekunnissa tuuli vaan ja aurinko paistaa lähes pilvettömältä taivaalta. Että tota, katsotaan onko se nyt ollut kelistä kiinni vai tuota tuurista vai eikö ne vaan vielä liiku sitten niin paljon. Mutta tota, lähdetään koittaa.
niin. Tämä video alkaa olemaan pikkuhiljaa tässä näin ja siinä se nyt on valmiina meikäläisen näkemys tästä majavatrofeesta ja lopputulos on ihan ok, paljon parannettavaa olisi ollut, mutta kyllä sitä kirjaa hyllyn päällä kahtelee. Mutta tämä video oli tässä ja minä kiitän, kun katsoit videon ja muista tilata tuolta kanavakin, niin näet sitten jatkossa, mitä on tulossa. Ja se on moro!